Ei ainakaan nyt ole turhaa flare-damakea tullut ihan järkyttävästi Makki. verrattuna aikaisempiin. No eikö jokainen ole niinku mennyt viimeiseen faceen jokainen pulli tähän nyt? Nyt vaan fokusia, ei mitään. Äkkää te heti ennen toista Solar Collapsea. Sen ensimmäisen Call of the Nightin packin. Siis heti kun vaan loppuu hero, niin on jäkännyt itteni. Meillä on tullut 3 kertaa putkorvan samat kaksi. Niin, minä ja Hiilu. Varokaa. Sen nisti. Kunno. Kauttusi. Harit. Sitten taas. Sossia. Oranssille taas. Se arkanisti. Mulla olisi resetannut sitäkin. No ei mulla ei ollut mitään, niin ei se ole niin väliä. Oranssi ja sit vihreä. Ottaa nää Forever Back Lair. Se arkanisti. Vihreä alas. Gracien sivu. Tää on tosi arkanista. Kollapse. Kange. No, sen nisti. Pädit. Kunnollinen. Eleellä. Joka se vihreälle. Tää on tosi arkanista. Onks se kokeva Clear? Resto varmasti. Vihreä eka. Sit violetti. Sauntasi. Violetti. Violetti nyt. On kuole Gracin. Tää vähän lähemmäs mua. Se arkanisti. Melee varo. Vaihtaa arkanista. Ari. Pädit. Menee auttaa Kunno. takaisin. Sauntasi. Kirppi käy Clear. Kiitos pauhista kuka antoi. Nice. Ole hyvä. Hyvin vedetty sirappi. Jukasit senkin sinne. Älä ota sitä Solaristia turhaan. Mä voin pitää sen tässä näin. Vihreä eka. Eikö mä toivon mun AOS tulee Melee vaan mä kattoo yritän fiksate. kotaarikseen. Melee kattoo Otin fiksate. arkanisti. Violetti tokana pallona. Fiksatet. Violetti pallo alas nyt. Tunnaa Violetille. Adit alas. Mulla on Fixate ja toi Call of Night. Lähestymällä vikat kadut. Vikat adit tulee. Adit alas. Jos se on vitussa tuo. Tää on tosi. 17 sekuntia, Corporate Back Lair. Juu. Kollapse. Melee. Seuraavin palloihin Innervet. Jee. Älkää kuolko. Laita vaan. Sait kolmaten fessimme. Vihreä eka. Oranssi. Corporate Back Lair. Adit alas, katto fiksatet. Mikä sitten? Oranssi. Oranssi. Tunnaan oranssi. Oranssit adit. Haluatte näytit kunnolla. Sauntasi. Kunnon vikat ali. Ja vikat adit alas. Mutta vähän Joo, oli kästi kesken. Liikutaan. Minä tulen Violetille. liilolle. Varokaa Fixate. Tulee itse Kangeen, joten ei aika. Pysykää tästä tulee salarkolla. Aika kun meitä mennään eteenpäin. Yletät se vielä. Tää on tosi. Kollapse. Mennään vaan.
Nää liikutaan violetilla. Ai, mennään sinne. Tänne. Nice. Kato jupet. Kod. Valttasi. Violetti eka. Sit Varo. vihreä. Varo Pelaa fiksate. kattoo fiksatit. Ja vihreä alas. Mä oon vihreällä. Counteri arkanista. Äärit alas. Mä stunnan viimeiset arit. Melee puskee vaan pomo. Onks se Mä voin kupea jatkaa vielä arkanesti. Melee puskee pomo. Paljon mennään 25. Meleällä. Nyt mä vien Solaristin paikalleen. Vie Mä Arkanistin vien. vähän Pitää kauemmas. Mä Dark otan Hanks. arkanistin vihreillä. Paapeli hengissä. Blokkasin. Röpsy hengissä. Repsi kuoli. Feissa bossi äkki. Valoro kollapsi. Varo. 5 Varo, sekuntia. Tappa. Älkää kuolmis. Rusti, potuut, et me bossi eteen. Penkki hengissä. Mä kolaan tosta tonne ihan sportin. Heti kun Mikä luusti vittu loppuu, tää niin laki on? ensimmäinen Call of the Nightista sen. Call of the Nightit 5. Siirappi kaalat. Pysty se kaalaa mihin tuo? Korpone vasemmalla. Joo, mä menen oikein. Druippi vasen korpo oikein. No, Minä otan korpaa. No menee toisinpäin. Joo, mä menen toisinpäin. Joo, mä menen. Ihan sama kuin on. Lupa tähän kauas. Nice. Jäämät vittu kauas. Minä menen kauas. Mennään tänne bossista päin. Ja heti takas. Vihreä. Eli seuraavaan korpaan. Lisättävä kun mä oon low valmiina. Joo. Joo, mä lähden juokseen heti tuolta. Täkkä itse. Juu. Violetti nauraa tähän. Nostakaa hiilu. Nostakaa se hiilu sieltä. Violetti alas. Ois me toista ylös? Ei saa paapeli, ei kun röpsi niin kuulu. Joo. Darkki vasen sutra oikein. Mikä boomin tilanne? Kaveri oikein. Ihan hyvä. Kaveri! Mä säkkäsin itteni. Joo, jatkaa vaan. Pysty menee Fokusi. kaveri, jos äijä blinkkaa tonne vittu Vihreä helvettiin. eka. Joo. Ranget vihreeseen. Violetti tokaan. Joo. Yks puumi miten pitkä hengissä. Menkää menee vaan Mulla on bossiin. iso kuori päällä Violetti alas. Noniin, sit jatkuu. Puumii vaan kaikki mitä on. Heitä external level. Intervate valmis puhuta. Hyvä kun Joo, vaihtuu. sussa. Vai? Call of the Night säkkää. Reistä vasen ele oikein. Sinne kaveri. Kaverit juokset ei pulsse. 5. Noniin, hyvä. Säkkää vaan. Renkkaan. Renkkaa heti instanttia. Huulonit Niin, päälle vaan. nyt mä tipahan. One forekas. Toinen puolelle. Äitin kuulari. Kuulonit päälle, ädit alas. Vihreä alas. Ädit alas. Vihreäkin pistää tappaa. Mä tapaan pallo. Adit alas sitten. Range on fokus ädei. Tai meleekin auttaa itse. Mä menen tappaa oranssi. Orbi. Joo. Sitten vaan oranssi. Voi vittu, mä sain. Oi vittu, älkää dispellä. Piilatkaa ihan vitusti Katsokaa ne vaan. vitun fiksat ei. Huono vasen avoin. Tää jatkaa vaan. Tulee plasmasta vedet. Vihreä ensin. Pitäkää vaan faabi Bossi hengissä. pitäis kuolla tässä. Jatkaa vaan. Vihreä. Pitäisikö lukea pomo? Pomoittereen lukee alas kyllä. Mä lähdin hengissä. No vihreä pakko nyt tappaa kun tapet tästä. Adit tullu. Ädei vaan. Pokalit. Joo. Ädit vaan, ettei levi. Se on käsikaasu ja avokaado. Tappaa bossin! Bossi. Tappa please! Vittu mä vihaan pomoa, eihän! Noniin, mä ei käydä kaupas, me 5 pitää kyllä loppuun. Et onnistunut Fabeli lipettämään tällä kertaa. Oho, kato mikä ringin darkki saa. Vittu, mikä Ei rinki! ei oo darkki. Piha. Mitä? Vihaa vittu. What the fuck? Repsy veti 905. Moro paskoille. Kiitos! Voisitko voida rauhassa runkata? Voin runkata itseni uneen. Niin nimenomaan. Euforia iski restakablis. Vitu En tarvitkaan sitä. Ressakkaa nyt. Easiest boss of my life. Näytti vähän heikolta tuo loppu. Mä en oo koskaan